Joo. Nyt ruvetaan tekemään venttiä, semmonen perinteinen 3000 tunnin. On se vähän enempi, mutta ennakoiva huoltotoimenpide vaihdetaan tuonne nappaan, niin yksi seekerirengas, tai itse asiassa jo kaksi, kun siihen tullaan molemmille puolille, niin sijastetaan sinne muutama 1000 euroa, kun se ei mene se seekeri rikki. Livut tuonne napaan. Ja säräis sitä. Nostellaan tuo pukin varraan tuo keola ja töppöset irti. Noi. Nyt on todistetusti pukit alla. On. Siellä pysyy. Ei oo kormoja varassa, kun pukkien varassa. Ehkä vähän se. Jätin tunnin varran, mutta tota. Katsotaanpa kohta. Noi. Suojellaan kuuloa. Ohtolampu. Tuossa. Hanskat on kädessä. No niin. Työjaakko. Ei tulla 3 varttisella aakia. Mä oon oikeesti. Mennäkään nää kakkoon. Noin. Oho. Thank you.
taskin, multi taskin. Tämähän se on näs heikko paikka. Ylivoimaisissa. Ylivoimaisissa, mutta tota... Tuo toinen CTS on kyllä opettanut sen verran, että... Mä mielellään vaihtan mä CTS, että meillä tuu kätteen. Voipihan se olla, että... Tai no, ei voi olla. Piti olla meillä ainut Suomessa, kyllä se on sairaankuussa se. Mut mut. Eipäs olekaan. Joko se on kirkko? Laitetaan nuo. Ja tuo. Etpä lämpää. Tulee tulee. Ja selällä en nosta tästä. Siinä nää on. Jos joku puhuttaa, niin röyhyttää pahakuvaa. Siitä tulee Dumbo. Tämähän pitää sitä paitsi päästä. Minä nyt otan molemmita puolita noin yhtä aikaa irti. Niin. Laittaa kamera pojahan. Kamera pojahan. Aakastetaan tuo tuosta. No joo! Terve! Noin! Nyt koko YouTuben kanssa, katsokaa, minkälaiset öljykset. Lops. Hyvän näköiset öljyt. Perkele hyvän näköiset öljyt.
Joo. Kyllä kyykky. Ei ollut mätää napaa. Tai no, eipähän se vielä sitä kerro, mutta... voisin kuviin. Alakumerkit ainakin pitää paikkansa. Paikkansa. Näyttävät hyvältä. Cooperia on tos kyllä tää. Voi viitjatti. Tuo se on ehkä kiinni asti. Huhhuh ja tuo. Apua. Lää perkele, menee sinne kaivoon. Hui! On siellä ainakin öljyä, jos ei muu. Ehkä jopa vähän liikkaakin. Kyllä. Nyt pitää tehdä semmonen toimenpide, että tuo kamera päättää tuolla piässä. Melko laina. Joko se särky saa? Mitäs minä sinne laitan? Hybrid. Hei. Nyt mä tiiin. Oho. Hups. No ei se Janne kato näitä videoita. Hipaasi vahingossa. Et kato. En minä tuota kyllä sinne näitä. Noiden on parempuakin käyttöä. Nämä saattaa ehkä jäädä ylimääräiseksi jossain vaiheessa nämä vantteet. 30 tuumoa ja 42 tuumoa ja paljonko nämä on leveet? Mä liutti 5. Enää vaan sanoa, että se lukko tulee sääpulle. Kyllä minä sen katoin tästä. Tuo. Ei. Vitjatti. Läskipiä ääniä. TV16 kertoo 30 on tämä etuvanne 540 renkkaalle. Nämä kumit kyllä jäpi omaan kään. Pari pyöriksi. Ja takana on 42 tuumoa ja oliko se 20 tuumoa näkyy oleva. Fient Originals vantteet. Nämäkin jäpi kumit itselle. Vantteet ehkä joottaa. Jos jollakin on tarve. Voidaan myös vaihtaa pari pyörän vantteisiin kyseisille renkkaille. Mielellään jolle pikakiinnikkeellä kaaduksella systeemillä ja jos on vielä rajuun punaiset, niin vielä pornompia. Etu- ja takavantteet ja ottaa, että tähän säteessä tuo kympit tullut tähän ja nuo jääpi. Kumit pitäisi jää pari pyöriksi vai jos jollain olisi tarve näille vantteille. Eikä et ruveta tuosta polttoleikkuumaan ja hitsuumaan ja muuta. Pari perävantteet on hakusissa. Samanlevyiset. Samanlevyiset systeemit. Nyt löytyy tämmönen ehkä tämmönen työkalu kadotuksen estin. Fast food! Rosvo pizza! Ei se nyt ainakaan ensimmäisenä pyörähä ehkä. Mikä tuonne? Näille kannattaa antaa lämmää. Ei niitä oo aakastu. Ei oo. Fent Original maali on tuolla. Kyllä. Niin on. Entäs toinen puoli? Nuistahan se näkyy, paitsi että tää on Little Bit paikka, mutta ei oo perhana sikkäppu. Hui! Jos se on, niin meillä Suomen ainutkästä, keltä aion navat. Tää ehti on joku lämmityssysteemi. Joo. Kävät tuolla peppuroimassa, kun
Sääkärin pihit hommasin tähän remonttiin, just kääpäsin. Kääpäset tuota viimeksi. Viimeksi tähän remonttiin kääpäset sääkärin pihit hommasin. Tää loppuu se vittuilu tällä vehkellä. Kissoja jako, eihän niitä oo kääpäsiä avaimiakka ennen niin. Voi. Kuuden millin torksi. Tämän ei joutas viskata johon niin uppoon vaan kajakkiin tämän sarjan saakeli. Ei niinku millään. Joo, mulla on tämmönen neiti lämmitellyt. Sitten kaikki siihen tullaan sitten uusi tiivisti tuohon väliin, että se varmaan pallo. Niin tässä on kaikki 6 mm kuusiokoloaavo, mitä löysin. Sillä lailla nämä remontin teot on ihan mukavia, kun on työkaluja ja niitä on tullut hommattuakin ihan hyvästi. Sitten kun ne joku persereikä hävittää, se voi olla vaikka minäkin se persereikä suottaa itken, mutta tuota... Jos sinä tiedät, että se on se työkalu siinä paikassa X ja se ei olekaan se siinä paikassa X. En nyt puhu välttämättä tästä porukahallista, mutta tuota... Ihan sama missä. Joku varmasti pystyy samaistumaan tähän asiaan ihan yhtä lailla niin kuin minäkin. En ruppe ketään syyllistämään tai muuta, mutta... Tää on vaan paljon mukavampaa tehdä noita remonttia kuin on. Ai niin, tuommos. Tullakohan ne paikat. Eikä niin paljon mukavampaa on se remontin teko, kun on kunnon työkalu. Ja ne on paikalla. Eikä ympäri kyliä ole. On kuitenkin. Tähän ihan pitää sitten täräyttävää iskusua, eikä tämmöstä naputtelua. Nyt se on pois. Sitten katkaistaan käsi tähän ja silmät. Puhkaista. Semmosta se on. Nyt sarjataan kiertteet tuosta. Noin. Sitten katkaistaan tämä. Kyllä. Nyt pidetään siivona tämä teksti. Ei ruveta kyllä yhtä pyörähtää. Mun kieltokoteella on ihan niin. Niin ei ruveta nyt noitumaan tämän kanssa yhtään.
Joo, kyllä sitä näkyy pienellekin vehkellä pärjäävän näihin kanssa, kun... Kun. Siinä rupee vaan pultti punaistumaan kummasta. Kaikumaan mitään kaavipanaa pitää, niin sitä paremmin se lämpii. Ja... Noin ja vielä kerran tältä puolelta. Muistakkeen tämmössä systeemissä aina lämmittää. Noin. Sitten pyöräytetään. Tuo päkää takaisin tuonne. Minä vähän vajuutin sitä öljyjä. Where is my super tall? Where is my super tall? Siinä on. Olisikohan tuo pitää nyt kuivata tuo lattia ennen kuin rupiaa touhuamaan. Ja tämmönen lenkkiavain ei ole sitten lyömikäs eikä jatkovarsi eikä mikään muu. Kaikkihan sen tiedä. Noin. Sitten. Höp. Kahtakepa siitä. Se vaan rupes. Sehän rupes samaan tien sitä pääsi avautumaan tämä. Pannu. Päivän pannu. Että kun en tiedä, että kun onko se tuo kamera nyt oikeesti tuota mitä kohtaan. On se näppärä, kun on semmonen puolen tuuma karalla oleva tai istukalla oleva hylsy kuusiokolo, minkä tähän olisi lyönyt ja vähän perkele. Vientänyt niinku ammattilaiset. Toni nyhreet ja nyhreet tällä lailla näin. Noin. Eipähän tässä mitään hätää. Tehdään raaksin poikki. Ja kaksi päivää varasin tällä, että tänään teen toisen puolen ja huomenna toisen puolen. Tää Seeker pihti ja yritin ehtiä vaan ei maalta ei halaa mennä. Noin. Sieltä vaan möhneet tuli katon välistä. Älä ota kiinni siitä. Noin. Sitten pannaan tuo tuonne ja... Mitäs tiellä tapaa? Sinä oot kiinni. Et kai. Elää ruppe mulle. Joo, elää ruppe. Se tiivistäkö siellä nyt nahnittaa? Haettaapas tuolta semmonen... Minä näin tiellä, että tiellä on... Hybrid. Niin tuota... Tänne on unohtuna tämmönen joltain. Satuipa huomaa. Venkslaillaan sitä irti. Sitten vois lähteä käymään paikallisessa liikeloonnan. No. Mä ne, niin ei tarvii ruveta hakkoon. Noin. Joka tullaan öljyt. Noin. Sitten tässä semmonen pieni muistutus, että tämä jonkun kilon muistaakseni pahin. Nyt nähdään mitä kaikkea sitä tullut. Öljy oli kyllä hyvän näköistä, että ei sillä pitäisi mitään kaaheta. Eikä tää tarvii. Pitäisikö se kuitessa? Ei sitä tarvii, mutta laittapa siitä. Niin, tällä ei varmasti ole minkään valtakunnan seksuaalista merkitystä, mutta tuota... Tämmössä systeemissä mä tykkään aina merkkailla noita kohistuksia. Kyllä!
Ihan hien näköistä on. Nyt se läskin pian meni pyörittelemään. Niin. Ei ole nämä ne seekrit. Mutta nekin joutuisi siinä vaiheessa vaihtamaan just. Se pyssy unohtu. No että. Semmonen. Siellä sais vaikka potut kiehaatettua, kun hellalle löystämään. Se on ihan hyvän näköinen. Missäs ne on ne kuumat paikat? Siinä. Tiiviste! Hei! Tiiviste! Halo? Tässä pitäisi olla tiiviste tässä. Tässä pitäisi olla Oh, minä sanoin, että sinä pitäisi olla tiiviste. Tämä tullut läpi. Tähän. Tai siis tuonne. Tuonne noin. Tuonne! Tuon. Sekin on uusi. Toivottavasti ne on tuolla paikallisessa Valtravara-osan myymälässä antaneet oikein tiivisti. Noin. Että tämä hölökkässä. Sitä lähtee, tämä lähtee tietä niin kuin noin. Sitten siellä on se seekri. Otetaan noin 1 000 000 polttia. Bolttia tuosta auki. Noin minä ne siitä aukasin kaikki. Sitten tämä lähtee tätä. Etpäs lähekkä. Niin. Kaikki poltit on irti. Tämmöstä ei jätnyt työttä pyörittyä paskassa sitten. Mulla on taas näkymättömät työhanskat käessä. Muistaakseni. Mihinkäs minä pistän nämä tuon. Ne pitää puhistoa ja niihin pitää lukita näköjään. Ei ole muuten hirveän tiukas. Ei ole momentti ihan ultimaattinen. Ai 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 ai. Hybrid. Nyt kun olisi semmonen mahdottoman kuminen vasara, millä sitä saisi hojaa ottaa. Olisi kyllä tuolla työpaikalla olisi ollut semmosia rekkyylittömiä. Vasaroita, millä sitä saisi hybrid. Joo, sinä. Niin. Sinä nyt lähde etsinä silmäpiä. Ei kun perkele, tämä oli tämä. Kyllä kyy. Joo, tässä on tämmösiä reikiä. Niinpä Olli. Niinpähän Olli. Näyttäköhän työ mitta. Joko sinä antavut? Antavutko sinä minulle? Wow.
Vauti vau, vauti vau, vau. Semmonen paketti. Noi. Sitten. Sinun pitäisi saa sitä pois. Siellä on se laakri ja siellä on se seekri. Seekrihän on ehjä. Mut. Tuosta välistä otetaan meisselillä, ei omalla vaan ruuvisemmoisella. Ja edelleenkään nämä ei oo opetusvideoita, minä tiedän näitä ihan vahviksi. Kukka ei ota mallia näistä. No. Kohtuu hyvää tasapainen mäessä. Niin kukka ei ota mallia sitten näistä. Viliimistä. Tiellä on tämmönen tuommoinen pyöräytettä noin ja nyt tää lähtee mukana tämä. Huomaa. Pitääs. Pitääkö olla isompi mäessä? Ei ollut pojalla tarpeeksi isä. Kyllä, isompi mäessä. Minnekähän minä aina ne paperit survasen, kun minä sitä käätän. Valtava meiseli kutsuu mua. Eipä otetakaan meiselillä, kun otetaan tuosta, niin että tuomona ja levitetään tällä sitä systeemiä. Noin. Ja sitten noin. Ja sitten. No vittiatti. Enää ruppa nyt juilmaa. Ei pääse niin isoa mäisliä tietysti ois ollut. No. No. Joko nyt? Vautsi. Siinä on se tuommoinen, joka lukittuu tämän väliakselin. Ja sitten tulee syvällä on se seekri. Tuokin pitää ottaa tuosta pois. Muistankohan minä vielä, miten tämä kasaa. Eikä tämä nyt mitään tähti tietää. Tiellähän pitää olla tiellä välissä semmonen ohut sirklippi. Vai mikä se on? Mitenkäs minä nyt saan pois? Nyt. Hei. Sinunhan pitäis muuten sitä paitsi lähteä sieltä ku... Just näin. Sitten tuolta pitäis tuo... Hellitän seekri sua eri. Ei, nyt on liian pienet vehkeet nyt. Ei levitä ei levitä tarpeen. Napsun verran. Tähän piti hakkea viimeksi semmoset se... Niin! No ei oo mei. Tai minun aina. Änkelä ruppa kyllä niitä sensuroimaan sitä. Poi. Joo. Nythän se alako se ehtiminen. Kyllä. Niitä ei oo. Niitä ei oo ja noilla etsitään sua. Joo. Nyt on ultimaattinen paketti purin tuossa tämmösen package. Niin tämmönen seekerirengas on se.
mikä on meiltä särkynyt toisesta CT-sataisesta, niin molemmista navoista. Ja siinä rupesi jo ottamaan pattini. Kävin investoimassa uuden. Tämä laitetaan tähän. No. Kyllähän sinä mä näin. No. No mikä sinä? Noin. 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 Flaps. Hän on siellä ja tässä on tämä perkele. Vanha sydämi. Sekin on uusi. Minä voin näitä myyä näitä vanahoja käytettyjä tästä. Mennään tuon akun pienen. Sitten oli nämä. Sehän oli suorastaan väljistynyt. Jokos nää tämän laitan tuohon hötlälle. Noin. Hyvä. Mä pitää puhaltaa puhtaaksi tänne. Reijät. Ajin kierteytyslukitettakin tuolta. Ja tämä on ihan hyvän näköinen. Puhistelin tämän tuossa äsken. On. Antiukka. Siinäkö se nyt sitten niinku on? Tää. Häh. Menikö se muka? Tuonne? Niin sanotusti pohja. Tää. Onhan se mäntävä, jos se sinne asti mennään. Noin. Hän on siinä. Hän on siinä, eikä kysyjän siellä pärssi silmässä. Noin. Sitten minä Bragliinille ja paineilmalla poistelen nämä tässä kahtelemista. Noin. Hän on puhistettu nyt. Minä menen sinne ja sinä menen sinne ja No. Onkohan se siinä? Hei, siellä päin. Tuossako? Ei oo siinä. Siinä se on. Ei oo siinä. Ei. Mikäs sinua nyt sinne työvittuudet tässä? Ei. Ei vielä. Ah.
Perkele. Joiluukkaan. Kompressöyri huutaa. Ei semmonen noin. Pyöriikö se tuossa nyt tuo? Eihän siellä mikään pyö. Tämähän se on tässä tämä. Ei. Siitä pitää samppaa varaa. Ei. Mikäs saattais näyt mukaan maneessa? Tää. Saanko joku saan? Ei oo kohdalla. Tuolla on pari kohdalla. Joku tullu tänne. Eikö tule? Niin. Eikö se sitten näin? Näinhän se on. Pakko on. Niin. Nyt se menee sinne. Se voidaan pari laputilla vetää sitten sinne kiinni ja sitten lukite ja momentti. Kyllä. Joo. Sitten naputellaan lukitteella kanssa. Mä luulen, että näitten vähän nootut lopuksi kunnolla kiinni. Saapi nämä. Varmaan joku kovempikin lukite. Olisi voinut olla, mutta menkääs nyt. Ei oo tehokkaalla vielä tuonut. En kannata kenenkään ihmetellä, että pössyllä vaan vettää kiinni, niin poikki männö. Niin minä luulen, että ei. Tämä remontti on, kun minä saan tuon no vaan paikalleni tässä. Et. Toinen puolihan on samanlainen. Nää nyt pitää yhden jutun nähdä. Yhden jutun nähdä tuossa. Ja ehkä saan tuota. Missä on reikä? Tuolla on reikä. Noin. Ne siihen. Noin. Niin. Laittelen tuossa tuo tiivisteen tuohon. Sitten ruppain purkamaan toista puolta vaan. Kävin tuossa hyytellä, joku polttaa tupakkaa. Kävin hakemassa 6 mm kuusiokoloon, niin loppuu se vittu. Kyllä. Minäpäs napsuttelen nuo momenttiin tuosta ja katsellaanpa sitten lisää. Noin, sitten otetaan tämä
puhisteltu. Mikäs tämä on? Taikuuri Luttinen. Luikuuri Tattinen. Eikö sillä ollut tämmönen hattupies? Saattaa tulla piäkipies, jos pitkään tämmöstä. Tuonne laittaa tuo O-rinksu. Se ehtii sinne paikkansa tuosta urasta. Ja tämä mulskaa otetaan tänne. Noin. Mene. Enää ruppee nyt. Eiku niin joo. Nyt. Ei. Siellä vähän ratas ehtii kaveria. Ei tuosta, eikä tuosta. Eikä tuosta. No. Tämä kun painas 2 kiloa, niin tämä olisi ihan jehtävä. Voihan... Oho! Kävin paikallisessa lounasravintolassa syömässä kanaa ja riisiä. Voisitko löytää paikkasi? Mutta sinuahan minä olen pyöräytetty. Enkö sua? Sua? No niin. Siinä vaiheessa kun työ ottaa kohdalla, niin olisi hyvä olla myös tuon kohdalla, mutta tähän työn tehdään tällä. Niin. Noin. Hehe. Perkele. Nytkö se on siinä? Nyt. Kahtokke. Wow. Tuolle ne sattuu nyt kohdalleen kerralla, kun minä tein tuonne tuon merkin. Niin... No. Tippuuko tämä tuosta pukiin? Hui. Sitten. Vielä otin varaosana tämmöset. Puldit. Puldit. Varmaan taas olisi saanut 5 euroa halvemmalla paikalla. Joho, loppu tuosta piakamerasta virta loppus. Niin. Tuo tää ammuna tuossa tuo. Tuo. Näihin ei laiteta lukitetta. Ja näkin laittaisin kuparia näihin, mutta tällä hetkellä en löytä sitä. Laitetaan tämmöstä tyrvospäreä. Kun systeemi meni silmään. Onpa nyt nätti. Että. Kahtokkeet. Mä annan niinku... Tiettä kyllä. Tosiaan. Mä ruppaan olemaan voiton puolella. Mulla ei ole nyt öljyä mukana. En jaksa lähteä kesken pihasta hakemaan, niin sinne tullaan todennäköisesti 7590, laita tänne nappaan ja keskiperinähän se tarvittuu tai etuperinä, mikä se on tuolla. Tarvitsee äänestä lisää tällä varustetun öljyn, koska hän on lukollinen. Lukollinen perä, kitkalevy perä. Onko se? Olisiko se semmoinen? Voi olla. Tosiaan, niin vähän meni kohtuu nätisti. Siellä ehkä on se tiivistekin paikallaan tuolla välissä. Ja väliin mennään kiinni. Kyllä.
Noin, niin minä huomenna varmaan laittelen öljy. Tänkö tämä laittaa kuinka tiukka? Momentti. Metri varren päästä. Joo. Eiköhän se ole siinä. Ei muuta kuin kiitoksia ja näkemiin.